eiköhän se semmoinen mysteerimies, se on vähän meikäläisellekin, että maalipaikan haistaja. Että hän on vähän niin kuin Ice Ageissa se orava, joka jaakaa sitä tammenterhoa, kun hän näkee sen, niin Ville haluaa niitä maaleja ja noita persoonia. Ihmiset tulee kattoa ja ilman tuommoista persoonaa, niin sä et voi voittaa. Aika hiljainen pohjoisen jätkä, mutta kuitenkin siellä on semmoinen pilke silmäkulmassa, että ei ole ehkä aina istunut ihan kaikkiin muotteihin nuorempana varsinkaan. Ja sitten, mutta hänen on annettu olla oma itsensä ja nyt nähdään tässä tulos, että peli kulkee. Lupsakka, hyvän tuulinen oululainen, joka on uskomaton jäällä. Se on niin kuin todella poikkeuksellisen taitava ja nopea ja maali, himoitsee tehdä maaleja ja on kyllä ilo katsella hänen peliä. Tuli auto polttaa sielussain. Kerosiinin katku keuhkoissa. Viime kaudella Liigan pistepörssin 15 parhaan joukkoon nousi monelle täysin puskista uusi nimi, Ville Leskinen. Tänä vuonna nimi on jo tutumpi. Kuuluuhan se Kärppien varakapteenille, yleisön suosikille, leijonadebytantille, Kärppien kultakypärälle, joka taistelee Liigan maalipörssin voitosta. Mutta kuka henkiseksikin johtajaksi kutsuttu hyökkäjä oikein on? Mä oon rauhallinen ja varmaan semmoinen vähän ehkä luonnonlapsi. Vähän ehkä semmoisia omia polkuja mennyt ja ehkä se näkyy vähän pelissäkin. 25-vuotiaalla oululaisella on takanaan leijonapolku arvokisoineen sekä useita henkilökohtaisia palkintoja. Hän on pelannut junioreiden maajoukkuepelejä yhdessä Teuvo Teräväisen, Olli Määtän kuin Arturi Lehkosenkin kanssa. Kyllä sitä tavallaan potkii itseäkin eteenpäin, että näkee, että he pystyvät pelaamaan. Ja kuitenkin heidän kanssa on ollut samoissa tapahtumissa ja reeneissä ja peleissä. Sinällään se on mahdollista myös itsellekin. Ja näin niin on sillain motivaatiotakin tullut kyllä lisää, että näkee, että he pärjäävät. Ehkä itselläkin olisi mahdollisuus. Motivaatioita onkin joutunut hakemaan, sillä juniori-uran jälkeen Leskinen kärsi 3 kautta loukkaantumisista. Kuntoutumisen jälkeen Leskinen palasi Ouluun Kai Suikkasen ollessa päävalmentajana. Joukkueella meni surkeasti, kuten myös Leskisellä henkilökohtaisella tasolla. Silloin Suikkanen istutti nuoren oululaisen alas. No eikö palaveri kanssa herätti, että sinällään, että tässä jos ei kohta kule, niin sit saa taas muuttaa jonnekin ja näin, niin sekin oli vähän sillä lailla, että nyt on aika tosi kyseessä sinällään. Ja meillä tuli just se uusi kenttä siihen ja ei muillakaan ollut mennyt hyvin, niin sit päätettiin vaan, että yritetään nyt saada jotakin aikaa. Ja en mä sit osaa sanoa, että se meni yksi kiekko maali ja sit osasikin pelata, että ehkä se päästä kiinni nämä jutut. Se, että hän on kasvanut noin hyväksi pelaajaksi kuin hän nyt on, niin kyllä se on meille kaikille varmasti niin kuin positiivinen yllätys. Ei varmaan ollut itsestäänselvyys, että Ville olisi tuolla tasolla vaikka 5 vuotta sitten, kun olisi ajatellut. Onko se sitten Ville loppujen lopuksi hirveästi muuttunut? Mä uskon, että meidän muiden suhtautuminen Villeen on muuttunut. Et me ei välttämättä olla osattu aina joukkueurheilussa käsitellä pelaajia, jotka on vähän erilaisia, jotka on ehkä vähän sellaisia, että näyttää siltä, että se ei koko ajan meekään hampaatirvessä taistele ylös alas, vaan onkin sitten sellainen, että ne vahvuudet onkin siellä oveluudessaan, semmoisessa tietynlaisessa energian säästämisessä oikeissa paikoissa. Et varmaan Ville on kehittynyt, mutta myöskin meidän suhtautuminen häneen on kehittynyt. Kieltämättä niin varmaan, ehkä viime kauan jälkeen en ollut valmis lähteä, mutta nyt mä koen, että mä oon siinä pisteessä, että mä oon valmis lähteä kokeilemaan. NHL, KHL olisi semmoinen sarjat, missä haluaisin pelata. Ulkopuolistin silmiin hän on hiljainen ja rauhallinen, mutta kun kuuntelee miehen omia puheita, paljastuu kuoren alta hyvinkin intohimoinen ja tunteikas kiekkoilija. Ehkä se on niin, kuten Manner sanoi, ehkä moni on tulkinut pohjoisen miestä vain väärin. Hyvää hiljaista humoria viljelee aika paljon kavereiden kesken kuulemma. Mulla ei ole vielä kertonut, mutta näin tarina kertoo. Mutta Mä oon 2 vuotta sen vieressä istunut ja mä oon yrittänyt vitsiä heittää. Että ei ne ole vissi uponut sitten. Ennemmin kuin jenninkin, mä oon outsider. Nyt katon takaviistolta. Ville Leskinen. Monelle tuli yllätyksenä se, että hän pelaa tälläkin näinkin korkealla tasolla tällä hetkellä. Ari Valliin, tuliko sulle? No ei ainakaan tämä vuosi tullut. Että viime vuonna ehkä se tason nousu ja edes vuonna
Se jäi miettiin, kun Villen kanssa siinä olin Kärpässä yhtä aikaa, että koska se Ville ottaa ja ottaako se seuraavan stepin. Ja sitten kun se otti, niin kyllä se heti huomasi, että se on meno. Ja kyllä mä olin sitten ihan vakuuttunut, että tänä vuonna tulee taistelemaan maalikuninkuudesta. Ja nyt siellä on aika hyvin, kun tänäänkin kerran häkki heilunut, niin hyvin pitää johtopaikkaa sielläkin. Niin, ja nyt tänä vuonna on myös A-rinnassa, eli kapteenistoon kuuluu. Sinne kuuluu Kärpissä myös Kukkonen ja Ohtomaa, ehkä verbaalisesti lahjakkaammat kaverit, nämä vanhemmat tyypit. Miten sä näet, miten Leskinen istuu tuohon kapteenistoon? No mun mielestä istuu hyvin, ja varmasti se tarkoitus siinä vähän ollut, että nuorempaa verta myös kapteenistoon ja sitä suunnannäyttöä sieltä. Ja myös hälle se, että pitää ottaa enemmän tuosta joukkueen tuloksesta vastuuta ja miten joukkue pärjää, niin varmasti se on ollut se, niin kuin, jos ajattelee viime korin jälkeen se seuraava steppi Villelle, että valmennusjohto näyttää, että edelleen vaaditaan, mutta myös luotetaan ja annetaan tuommoinen siellä kumminkin ilman aata jäänyt sitten tämmöisiä nimiä kuin Pyörällä ja niin silloin niin ottajia olisi ollut. Niin, kyllä siellä ottajia, niin kuin tämä AA, Pyörällä ei haittaa yhtään, vaikka hänellä ei aata olekaan, hän ei pidä itsestään mitään melua muutenkaan, joka tekee hyvän suorituksen ja menee sitten mököttään sinne aitioon. Niin mutta että siis varmasti hänelle Villelle itselle aika suuri homma, että pääsee tuommoisessa kapteenistoon, tuommoisen joukkueessa pääsee kapteenistoon. Mikko Manner kertoi myös, että he leikkisästi sanoi, että Lese haisto veren, kun Leskinen hamuaa noita maalipaikkoja. Tässä muuten nähdään näitä hänen loistavia maaleja. Millaisena pelaajana sä näet, kun sä katsot Leskistä tuolla kaukalossa? No mä näen erittäin nopeen ja ton kiekon kanssa harva pystyy noin kovaa vauhtia meneen, kun Leskinen menee. Et toi tänäänkin nähty maali, missä hän vetää ton kun Pajatson tuo hyökkäyspäässä ympäri, niin se vauhti, mikä tuon kion kanssa on, ja ne suoritukset siitä vauhdista, niin laukaisu kuin harjoituksetkin, niin hän on kehittynyt tosi paljon niissä kyllä. Ja siihen on muuten pakinkin varmaan helppo avata sitä peliä, kun hän luistelee niin paljon. Siis ilman muuta just tommonen kaveri, mikä hakee alhaalta vauhtia, haluaa kiekon, näkee koko ajan sen pakin, että hänelle voi syöttää oikeastaan missä kohtaa aluetta vaan, ja tosiaan hakee itsensä aina täyteen vauhtiin, niin se pakinkin semmoinen mitättömältä näyttävä 1,5 metrin syöttö vaikka rinnalle vaan, niin voi olla yhtäkkiä vapauttava syöttö, kun kaveri on noin kovassa vauhdissa, että tekee pakinkin pelaamista erittäin helpompaa. Ja mun mielestä ei jää enää se puolustuspelissäkään Lesellä kiinni, että tekee molempiin suuntiin sitä hommaa, vaikka tuossa Manner sanoikin vähän sen tyyppisesti, että ehkä vähän pelaa säästelevästi jossain tilanteessa, mutta kyllä mun mielestä hän niin aina jättää kaikensa tuonne kentälle ja tosissaan haluaa voittaa ja on pettynyt se oma joukkueen voittaja, ja sehän on onnistunut auttaa joukkueen. Että kyllä ottanut semmoisen, se ehkä se vastuu, mikä rinnassa on se A, niin on näkyy myös sen otteessa. Paljastetaan nyt vielä, että Leskinen kertoi myös mulle, että olikohan huono torstain peli, niin vielä sunnuntaina oli vähän vielä painanut mieltä. Eli kyllähän edelleenkin miettii niitä pelejä vielä muutaman päivän sen pelipäivän jälkeenkin. Joo, ja ehkä tuossa olisi hyvä päässä sinänsä pois, että ei kannata paljon perutuspelejä enää katsella. Okei, se varmasti antaa nälkää sitten seuraavaan peliin ja antaa sen hirveän verenhaiston taas siihen, että seuraavassa pelissä sitten näytetään kaikille, että täältä pesiä tarvittaisi linkoa. Joo, kuulemma hän oli siinäkin kehittynyt. Kerrotaan nyt se hänen puolustuksekseen. No niin, hyvä. Mutta isot liigat siintää silmissä, niin Leskinen itsekin sanoi. Onko sun mielestä Leskinen valmis? NHL, KHL, niin kuin hän itse sanoi. No, kyllä täältä on lähtenyt raakileimpiakin pelaajia pelaamaan niitä sarjoja, että kyllä mun mielestä Lese on kumminkin mennyt niin kuin aika monessa tänään kestään puhuttu, ottanut seuraavan stepin, niin on mennyt urheilullisesti erittäin paljon jo Marjamäen Laurin aikana ja nyt sitten vielä tässä kun Manner ja Suikkanen otti komennon, niin mennyt eteenpäin, että oikeastaan se, että hän tajusi sen, että hänestä voi tulla oikeasti maailmanluokan pelaaja, niin se on vienyt häntä eteenpäin urheilullisesti, että hän on kiinnostunut, mitä hän syö, miten hän nukkuu, hän ei pelaa koko yötä pleikkaria, hän reenaa erittäin hyvin ja näkyy sitä, että aamulla tullaan jo ennen niin kuin palaverit alkaa, niin siellä ollaan oikeastaan pyörän päällä tekemässä jotain, mistä on hyötyä kiekkoilulle, että sinänsä, että hän on siinä ottanut isoja steppejä kanssa ja niin kuin olin tuossa sanomassa, niin kaikki oikeastaan, mitä tänään on puhuttu, seuraavan stepin ottanut, kaikki on ottanut sen urheilullisella puolella sen stepin ja sitten se näkyy tuossa muusta tekemisessä. Ja onneksi on pilke silmäkulmassakin. Ehkä se Kukkonenkin sen sitten huomaa. No, mä luulen, että loppukaudesta voi huomatakin jopa. Katso aika tänään, niin sitten voi tajuta, että okei, se heittelee vitsejä tuossa vieressä, niin se auttaa varmaan tajua. Loistavaa. Nyt pieni tauko ja sen jälkeen kohti kolmansia eriä.